6+3. Kuka osaa ratkaista tämän yhtälön? Yllättävän harva, kun sitä kysytään puolueilta. Nämä luvut löi pöytään valtiovarainministeriö ja jäi odottelemaan päättäjien ratkaisuja. Ministeriön viesti oli koruton. Tämän verran pitäisi valtion taloutta sopeuttaa 2 vaalikauden aikana, jotta tulevilla sukupolvilla olisi mahdollisuus tehdä omat valintansa. Ajatelkaa, näin vakavasta tilanteesta puhumme valtion velkaantumistahdin osalta. Kyse on Suomen itsemääräämisoikeudesta. No sitten niihin ratkaisijaehdokkaisiin. Ei niitä jonoksi asti ollut. Keskusta löi hanskat tiskiin jo ennen kuin ratkaisua edes lähdettiin hakemaan. Kannamme vastuuta kaikkina aikoina, väitetään keskustan nettisivuilla isoin kirjaimin. Se on sitä keskustalaista vastuunkantoa, että hyvinvointiyhteiskunnan kannalta kriittisellä hetkellä luikitaan pakoon, eikä edes osallistuta ratkaisujen hakuun. Ei edes vastattu hallitustunnustelijan kysymyksiin. Keskustan kannatuspiikki ajoi tärkeydessä kaiken muun ohi. Jos sitten katsoo vasemmistopuolueiden vaalipuheita ja mennyttä Marinin hallituskautta, ei vasemmiston jättäytyminen oppositioon tule kenellekään yllätyksenä. Ei näillä puolueilla ole kykyä ratkaista 6+3 yhtälöä. Yhtään mistään ei löytynyt 4 vuoden aikana säästettävää. Ei mistään. Siksi ne eivät kyenneet siihen nytkään. SDP:lle ei käy kehitysavusta leikkaaminen, eikä sille käy taloudelle haitallisen maahanmuuton kiristäminen. Sen sijaan demarit ilmoittivat ennen vaaleja olevansa valmiita leikkaamaan yrityksiltä sekä korottamaan veroja sieltä ja täältä. Siis yhdessä maailman tiukimmin verotuksen maassa, joka on tukahtumassa. Demarille olisi riittänyt alimmillaan vain 3,5 miljardin sopeutus. Kuunnelkaa valtiovarainministeriötä. Suomelle se ei riitä. Se jää 2,5 miljardia vajaaksi hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuuden ratkaisevasta tavoitteesta. Arvoisa puhemies, eduskunnasta löytyi kuitenkin lopulta se vastuullinen enemmistö, joka oli valmis tarttumaan tähän urakkaan. Ei se ole helppo urakka, se on myönnettävä. Kipeitäkin säästöjä on tehtävä. Kosmeettisilla toimilla ei saada sitä elintärkeää 6 miljardin tavoitetta kurottua 4 vuoden aikana. Se on fakta. Opposition tehtävä on tarttua kriittisesti hallituksen toimintaan ja nostaa esille kohtia, joita se vastustaa. Se kuuluu politiikkaan. Mutta samalla, kun vastustatte hallituksen yksittäisiä toimenpiteitä, niin kaipaisin teiltä ratkaisuja. Kun me kritisoimme teitä viime kaudella, meillä oli esittää vaihtoehtoisia ratkaisuja. Miten me olisimme asiat tehneet? Arvoisa puhemies, jos toteuttaisitte 6 miljardin sopeutuksen eri tavalla, olkaa hyvä ja kertokaa teidän ratkaisunne siihen pääsemiseksi. Kaikkien toimien peruminen ei sitä ole. Se veisi meitä väärään suuntaan. Jos teidän ratkaisunne olisi ottaa reippaasti enemmän velkaa kuin tämä hallitus, sanokaa se suomalaisille ääneen. Kansalaisten pitää kuulla, jos te olette valmiita riskeeraamaan hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuuden hallitsemattomasti kasvavalla velanotolla. Hallitus ei siihen ole valmis. Me olemme päättäneet kääntää suunnan. Aalto-yliopiston professori Vesa Puttonen totesi ministeri Purrasta seuraavasti, lainaus alkaa: vaikuttaa siltä, että meillä on pitkästä aikaa ihan oikea valtiovarainministeri. Lainaus päättyy. Näin todellakin on. Kiitos.